Arvoisa puhemies! Tässä nyt kun annetaan mahdollisuus HUSille siirtää hoitotakuun ulkopuolelle kiireetöntä hoitoa, niin tämä tietysti edellyttää HUSilta erinomaisen suurta vastuuta siitä, mitä siellä siirretään. On hyvä, että lasten ja nuorten psykiatria jätettiin tämän ulkopuolelle, mutta on myöskin muistettava se, että jo ennen koronaa nämä jonot ovat olleet valtavan pitkiä ja lapset ja nuoret HUS-alueella kyllä jäävät usein vaille sitä hoitoa riittävän nopeasti. Ja tämä on niin kuin krooninen ongelma ja oletettavasti tämä korona-aika vaan pahentaa sitä. Mutta se, minkä haluaisin nostaa tässä salissa esiin, olen kuunnellut nyt useita kertoja niitä puheenvuoroja. Välillä tuntuu, että käydään sellaista kilpailua, kuka on kärsinyt eniten. Minun nähdäkseni tästä koronasta on kärsinyt koko kansa, riippumatta siitä, minkä ikäinen on, mikä tausta siellä on. Ja kuten tässä edustaja Merikin nosti, niin aivan yhtä lailla meillä on ikääntyneet ihmiset olleet tämän koronan kanssa todella vaikeuksissa oltuansa vuoden jo siellä kodeissansa. Sitten siellä on omaishoitajia, siellä on vammaisia, jotka ovat voineet tavata läheisiänsä, siellä on nuoria, siellä on työikäisiä, jotka ovat menettäneet työnsä tai yrityksensä, ja toivoisin, että täällä ei käytäisi sellaista kauppaa, vaan otetaan nämä kaikki huomioon, ja se on itse asiassa tämän salin kyllä ehdoton tehtäväkin huomioida jokaisella. Jokainen ryhmä, joka tästä erityisesti on kärsinyt, ja minusta joskus tuntuu todella pahalta, kun nostetaan yhtä tai toista esiin, kun meidän pitäisi huomioida nämä kaikki tässä salissa, eikä lähteä kilpalaulantaan, kuka nyt eniten on kärsinyt. Kiitos. Rouva puhemies, kauppoja ei ole perusteltua sulkea. Tämä esitys merkitsee, että käytännössä liiketilat pitäisi sulkea, kun vähittäistavarakaupoissa ja palveluissa asioiminen estettäisiin ulkonaliikkumiskiellolla. Tämän esityksen haitat ylittävät tavoitellut hyödyt. Liiketilojen sulkeminen ei saatavilla olevan tiedon mukaan vähennä tartuntoja oleellisesti, mutta aiheuttaa valtavat taloudelliset vahingot ja konkurssiaallon. Paljonko masennusta ja jopa itsemurhia konkursseista ja työttömyydestä seuraa? Korona-aikana kaupat ovat joka tapauksessa hiljaisempia kuin normaaliaikana, ja koronavirustartunnan saaminen erikoisliikkeessä asioidessa olisi jopa poikkeuksellista. Liiketilojen sulkeminen uhkaa maksaa yrityksille miljardin viikossa ja tehdä yli 10 000 ihmistä työttömäksi. Liiketilojen sulkemisella tavoiteltu tartuntamäärien teoreettinen väheneminen on ymmärtääkseni parhaimmillaankin vain noin 5% luokkaa. Ehdotuksessa ei ole järkeä.